No niin. Katsotaanpas. Elikkä Evo Kolmosen kiertokantihommelit. Elikkä tässähän on meillä Opelin käypäset kiertokanget. Ja nää on nyt tarkoitus laittaa tuonne ladan Evo Kolmoseen. Ja näissä kiertokangissa oli helat, jotka aluperi oli tarkoitus, että hoonataan BMW Männätapille sopivaksi. Ja tässä on yksi hela on hoonattuna. Ja tätä ruvettiin sitten katsomaan, että menee todella ohueksi tämä kuori tässä näin, niin rupesi semmoinen pieni pelko tulle perssiin se, että se ei kestä paikallaan. Eli tämä se kuori on 0,5 millia paksu. Niin. Tuli semmoinen pelko perssiin se, että se, on niin, että se ei kestä tuolla paikallaan. Nyt sitten niin varmaankin semmoinen juttu, että tämä näillä omilla, mitkä näissä kiertokangissa on ollut, niin ei onnistu tämä homma. Ja sitten toinenkin semmoinen huomio vielä näistä, mitkä näissä kiertokangissa oli nämä helat asennettuna, niin minä en tiedä miten nämä, näähän on Max Speeding Rocks, näähän on niinku Kiinassahan ne on tehty ja pitäisi olla ihan suht ok, mutta yksi mikä pisti tuossa silmään, onko se on tämä helako se nyt on. Niin tää on jo silmällä katsottuna tää hela, niin tää reikä ei oo keskellä tätä helaa. Tuolla lajassa on 0,94 ja vastakkaisella puolella 1,04. 0,1 milliä on sivussa tuo reikä tuosta keskeltä. Pikkasen se heittää Kiinan pojalla nuo vehkeet näköjään. Ja joo, eli näillä heloilla ei onnistu, tai ei ainakaan uskalla tehdä. Siihen ei jää sitä puristusta, kun puristussovittelahde tonne on, niin tuntuu, että se ei ole riittävä. Niin nyt sitten suunnitelmana on, mulla on tässä Pemarin heloja. Niin tällaiset helat laitetaan tähän ja hoonataan ne sitten Pemarin holkille sopivaksi tai tuolle tapille. Niin tää pitäisi millin suurentaa tätä yläsilmää. Millin suuremmaksi, niin silloin tämä hela menisi tuohon noin ja sillä tavalla tämä homma onnistuisi. Ja mulla oli nyt vähän ajatuksena, että jos minä tuossa, kun mulla on tuommoinen hieno porakone kautta jyrsin kone, niin jos minä itse tämän tekisin tämän reijän. Kyllähän mä tuossa koneesta mullakin ne saisin teetätettyä, mutta koska tässä nyt on vähän ideana, että voihan mä tehdä sen itsekin ja tässähän mä saan sitten opeteltua kaikenlaista hommaa sitten itse tehessä ja sitä paitsi näitähän on hauska tehdä ja rakennella näitä juttuja. Ja mulla on nyt vähän tässä mietinnässä ollut, että jos mä ajasin itse ton reijän vähintäänkin niin lähelle, että sen saisi sitten hoonaamalla tälle helalle. Niin se olisi aika hyvä. Ja sittenhän tämä hela täytyy vielä hoonata sitten, kun se on asennettu tuohon paikalle, niin sen jälkeen se hoonataan tuo hela vielä sitten. Ja no mulla onkin tämmönen, meidän hommasi tämmösen tää itse asiassa mun mielestä tämä ei pitäisi edes olla kiinalainen, vaan tämä pitäisi olla ihan suht Oxford-merkkinen on.
Tämän pitäisi olla ihan suht ok. Mulla on tämmönen vähän pienempi heittokello tässä nyt ja tätä apuna käyttää, niin mä saisin tän ehkä keskitettyä tuohon mun koneeseen. Ja sitten mulla on tuo niinku tommonen porauspää. Niin se pitäisi mennä näin pieneen reikään, niin mun pitäisi sillä saada sitten porattua tää. Mä en tiedä, onko tää materiaali kui hyvin helppoa työstää. Mut siinä nyt on varaa, mä voisin vaikka vähän kokeilla sitä aluksi. Miten se rupeaa puremaan nuo mun vehkeet tähän. Et jos se tuntuu heti aluksi toivottomalta, niin sitten mä voin sen hylätä jo heti ennen kuin mä aloitankaan enempää. Mutta kyllä mä uskoisin, että ne pitäisi mennä nuo mun terät tähän kyllä. Niin. Joo, semmonen suunnitelma olisi nyt, jos mä itse koittaisin tässä tehdä. Ihan niin kuin mä sanoin, sen takia opettelun vuoksi ja myöskin sen takia, että tää on hauskaa, nämä koneistushommat ja kaikki tällaiset. Niin minäpäs näytän teille, mitä minä olen vähän suunnitellut. Tää nyt on vielä suunnitteluasteella, mutta katsotaanpas, miten tää nyt sitten voisi ehkä jotenkin. Elikkä. Tää ois, kun tää ei oo ihan iso pää ja pieni pää ei oo samalla korkeudella, niin mulla oli vähän semmonen suunnitelma, että mä voisin tästä vetää sen näin. Silloin mulla jäis vähän tohon alle vielä varaa, että mä voin terällä mennä läpi, että mä osu tohon mun pöytään. Mutta sitten tarviinko mä tähän alle jotain? Mä luulen kyllä, että mä en tarvi. Mun ei tarvi terällä niin paljon painattaa, että siinä on vaarana. Mä saan aika hyvin täältä kyllä väjätettyä sen tonne kiinni. Mutta periaatteessa mä voisin jotain tähän väliin laittaa. Tää nyt on ihan esimerkkinä, mutta jotain tohon sitten alle tueksi. Niin. Se on sitten jämäkemmin kiinni. Sitten mä voisin sillä mun keskittää tän reijän. Ja sitten mä voisin myöskin tässä on koneistettu pinta, tässä yläpinta. Siitä voisin sitten myöskin mitata vielä, ettei mulla oo tää kiertokanki on niinku mitenkään vinossa esimerkiksi mihinkään suuntaan. Niin mä saisin keskitettyä siitä ne molemmin päin tosta noin. Niin. Vähän semmonen suunnitelma on mulla nyt tässä, mutta tehdäänpäs sellainen, että minäpäs laitan teidät nyt vähäksi aikaa paussille. Ja minä suunnittelen vähän ja mietin kiinnitystä tuossa noin ja palataan sitten kohta tähän tilanteeseen. No niin, palataan. No niin. Minä olen tässä nyt suunnitellut tätä hommaa jo pitemmän aikaa. Kello on jo sen verran paljon, että mä tänään rupean mitään koneistaa, mutta mulla on nyt semmonen suunnitelma tässä näin. Että mulla on tämmönen, nää on lukittu tähän nyt, että aina kun mä laitan kiertokangen, niin se menee samaan paikkaan. Tää ei ole nyt keskitetty vielä tuo reikä. Mä oon vasta tän, mikä tässä on tää
koneistuspinta, niin sen niinku tohon noin. Ja mä oon niinku nyt suunnitellut tätä kiinnitystä yleensäkin tähän vaan. Ja nyt mulla on sellainen, että mulla on semmonen paikka tässä pöydässä. Mä jouduin vähän valkkaa tässä paikkaa, että mä löysin sellaisen paikan, mikä on niinku hyvä paikka. Ja tota, mulla on 0,1 mm rakotulkkio täällä välissä. Ja tota, nyt mä saan niinku ton tasopinnan suoraan tohon noin, kun mä katon heittokellolla, se on nyt, se on niinku yksi yli. Ja täältä toiselta puolelta, niin se on yksi yli. Ja tuolta yksi yli. Ja täältä yksi yli. Se on nimittäin niin tarkalleen nyt kohdallaan tossa, niinku toi niinku näin niinku joka suunta tämä tasopinta. Tämä tasopinta tässä, niin se on nyt niinku ihan vaaterissa siitä. Ja Nyt mä oon niinku saanut tän tällä lailla pähkäiltyä tän homma, että tää rupee pikkuhiljaa niinku tää suunnitelma selviämään. Elikkä nyt mä saan tästä tämän pois. Otetaan. Mä oon nyt 3 kiertokankea testannut siitä. Mä oon niinku nää kaikki tavallaan testannut siinä, kun mä haluan nähdä, että ettei tässä niinku, kun mä ensin yhdellä kiertokangalla sitä siihen laitoin, niin se oli aina niinku kallellaan pikkusen. Ja mä sit rupesin miettimään, että johtuuko se nyt tosta kiertokangasta vai tästä pöydästä vai mistä se johtuu. Niin tota, nyt mulla on tässä semmonen tämä niinku setuppi, että tota, mä saan niinku nämä kaikki kiertokangat nyt testattua. Ja jos mä saan kaikilla saman tuloksen, niin sit uskotaan, että ollaan niinku sellainen, että pystytään niinku toistamaan tämä mittaus. Kaikilla kiertokangilla saadaan sama mittaus toistettua, niin se olisi niinku hyvä alku. Elikkä se on niinku yksi yli. Ja nyt minä katson tuolta vastakkaiselta puolelta. Se on yksi yli. Ja nyt mä katson tuolta ison silmän puolelta, eli tältä puolelta. Sekin on niinku yksi yli. Ja tältä puolelta se on yksi yli. Niin tota, nyt ne on niinku kaikki 4 kiertokankea on katsottu tässä nyt tällä lailla, että mä saan ne. Kun siellä on tuo 0,1 mm liuska tuolla täällä päässä. Niin tota, mä saan ne niinku tälleen vaateriin. Joo. No nyt sit seuraavaksi mä rupeen keskittää mulla on tää pöytä nyt lukittu. Kaikki lukitusruuvit on tästä pöydästä kiristetty. Se ei liiku tuo pöytä mihkään. Ja mä tossa äsken jo vähän koitin, niin tää on helpompi nyt sit tää reikä niinku keskittää sellaan, että mä jätän tän mutterin vähän sellaan höllälle ja sitten kumivasarilla tästä taputtelen sen niinku suoraan. Mutta tota, ensin mun totta kai piti tämä pinta nyt, tämä tasopinta saha, ennen kuin mä tota reikää rupeen sit naputtelemaan suoraan. Niin se oli niinku nyt ensin tasopinta ja sitten vasta reikä. Joo, toivottavasti te nyt hoksasitte tän hommelin näiltä osin. Mutta miepäs tässä nyt rupeen vähän kattelemaan tätä
reijän keskityshommaa. Ja palataanpas sitten, kun mä rupean saamaan sen kohilleen, niin mikä on homman nimi.